No onko tämä paikka nyt sitten ihan varma? Ei tietenkään. Pitkäaikaishakijat on ensisijalla ja sen jälkeen sitten pisteytystaulukon mukaan. Siinä vaiheessa esimerkiksi akateeminen koulutus katsotaan eduksi. Ai jaa. Mä oon käynyt vaan peruskoulua. No sitten voin sanoa, että edessä on aika pitkä odotus. Erilaisia kursseja mä oon kyllä käynyt. Kursseja. Niistä ei ole tässä mitään hyötyä. Sä voit kyllä jättää sun hakemuksen tänne totta kai, mutta mitään mä en pysty lupaamaan. Että ainakin sellaisen 500 päivää joudut odottamaan. Aika pitkä aika olla arkussa. Elämän aikana olisi hyvä hieman ennakoida. No miten sen 500 päivän jälkeen? No sitten me uusitaan tää sun hakemus ja katsotaan löytyisikö sulle puoleksi vuodeksi tällaista tukipaikkaa. Missäs niitä on? No nämä tukipaikat on kaikki näitä portinvartijan paikkoja. Eli sisään ei pääse? Ei. No, ehkä mä sitten laitan semmoisen hakemuksen vetää. Nyt sä olet sitten ilmoittautunut hakijaksi. Ja kuolinpäivästä lähtien sun on mahdollisuus hakea taivaspaikkahakijoille tarkoitettua päivärahaa, joka on €70 päivä. Noin. Ja siitähän päättää sitten nämä meidän ylemmät tahot. Mutta mä laitan tänne nyt, että haettu päivärahaa.